aika jotkut ei tykkää yhtään, jotkut on silleen niin, että jos et tykkää, niin me pelaa muita ei. Kuuluu asia. No joo, se tietenkin kuuluu. Granaatti! Mitä vitti? Mitä helvetti? Hello? Joo. Hello? Hello? Sitä homo vittu. Tää kuulostaa joltain vitun deep fried chickenilta. Sisäupotettua kanan. Iyt, oi, voisit sä kuulostaa niin vitun häröltä. Kuulostaa ihan... Ei se nyt vittu häröä kuulosta. Chiki priki. I'm in trunkia. Tää on... Joka on toinen. Waterproof jumpsuitti. Niin, tää on vitun maailma. Ah, I've been conquered! Jumala laulu. Mä tapon sen. Siellä oli... Kyllä he sossis kuvaa se... toi SMG periaatteessa, mitä niillä on. Samat. Ei ku itse... No. Halo? Got it out already! You're an idiot! Thank you very much. Vittu stalker, vittu porukka. Listen, that's enough. I know there's a couple of bodies. I spotted booze glivnards and punks. Give him hell. For artifacts, vote cut it out. And mom. You're an idiot. You, stop it. I'm a civilian, no that's need just to just anarchy. Pound them to splinter. I am a civilian, no. Vittu ne kattoo! Oli kattoo molemmin vähän silleen... Nyt ne kattoo vittu pitkään.